Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa Totuus elokuvasta vlogin pariin. Mä kävin just katsomassa tämän uuden jouluisen toimintakomedian Violent Night, joka pyörii tällä hetkellä leffateattereissa, jonka pääosassa nähdään Stranger Things-sarjastakin tuttu David Harbour. Leffan on ohjannut tämä norjalainen Tommi Virkola, joka on ainakin itselleni parhaiten tunnettu näistä Dödsnö-leffoista, eli norjalaisista kauhuvilimeistä, jossa, tai humoristisista kauhuvilimeistä, jossa tapellaan sitten natsizombeja vastaan lumisissa maisemissa. Tämä ei ole ensimmäinen Virkolan Hollywood-tuotanto, mutta ensimmäinen Hollywood-tuotanto, jonka näen häneltä. Joo, video tulee pitämään sisällään jonkun verran spoilereita, jotenka mikäli juonipaljastukset pelottaa, niin laitan nyt tämä video pois ja kaikki muut sitten, niin ei muuta kuin buckle up, pistäkäähän turvavyöt kiinni, nimittäin nyt lähdetään tosi rauhallisesti köröttelemään. Pahoittelut, pieniä spoilereita tosiaan saattaa tulla. Joo, mistä tää kertoo, niin David Harbour esittää joulupukkia. Kyllä, hän on joulupukki, se ihan ihka aito joulupukki. En muuten tiennyt tätä, kun menin katsoa leffaa. Siis menin ihan takki auki. Mä tiesin, että leffan nimi on Violent Night ja mä tiesin, että on K-16 luokituksen saanut, että tässä näyttelee David Harbour. That's it. Ja tosiaan tämä joulupukki on hieman leipääntynyt. Häntä vituttaa se, että ihmiset ovat unohtaneet joulun perimmäisen merkityksen, tai että se merkitys on muuttunut siihen, että halutaan vaan lahjoja. Tämähän nyt sitten joulupukkia vituttaa oikein suuresti. No, kuitenkin sitten lahjojen jakamiskeikallaan hän joutuu keskelle tämmöistä niin kuin panttivankitilannetta, eli on sitten tämmöinen niin kuin todella rikas ja merkittävä suku, jotka pitää isossa talossaan sitten joulukekkereitä ja sitten sinne iskee tämmöinen, no ei ne terroristeja ole, vaan siis ihan nehän on rosvoja, ne haluaa sieltä rahaa. Ja joulupukki pelastaa sitten päivän tai niin kuin joutuu tämmöiseen tilanteeseen ja on kun John McClane konsanaan. Ja joo, tää leffa tosiaan yhdistelee Die Hard, no oikeastaan kahta ensimmäistä Die Hardia, ehkä jopa enemmän kakkosta. Ja sitten Yksin kotona -leffaa. Ja tekee näistä semmoisen jonkunnäköisen sadun, voisiko sanoa. Tai kääritään vähän semmoiseen niin kuin kivaan joulun ajan elokuvaa. Ja siis musta tuntuu, että tässä on varmaan niin kuin haettu sitä, että haha, tehdään vähän tämmöinen satumaista joulupukkimeininkiä ja tähän tyyliin, että no, kaikkea yliluonnollista siihen liittyvää. Mutta sitten tehdään semmoinen Die Hard-tyyppinen R-rated elokuva, jossa sitten vittu tapetaan jengiä ja kaikkea tämmöistä, mutta nyt vaan niin kuin joulupukki tappaa ja niin poispäin. Sanotaan näin, että ei lämmittänyt hirveästi tää elokuva meikäläistä. Tää yrittää olla semmonen, tai tää on pastissi niin kuin nimenomaan Die Hardiin ja Home Aloneen, mutta tää on ihan vitun liian kiltti. Siis tämän elokuvan pitäisi olla, tässä on kaksi vaihtoehtoa, että tämän pitäisi olla tosi paljon hölmömpi tai sitten pitäisi olla helvetisti tylympi. Nyt tämä jää vähän semmoista, mä mietin itse asiassa leffaa katsoessa, että kuka tai mikä on tämä kohdeyleisö, niin kun, jolle tämä on tarkoitettu. Ja kun tässä tosiaan leffassa ikäraja on K-16, niin se on varmaan just ne 16-vuotiaat, jotka niin kuin pääsee katsomaan tämän ilman isää tai äitiä. Mikä tekee tästä K-16? Mä itse asiassa vähän jopa ihmettelen, että miksi tää on Suomessa K-16, koska Jenkeissä tää on ihan ymmärrettävää. Tässä on paljon tiputellaan F-bombeja, tässä kiroillaan. Ja todennäköisesti se kiroilu on se, mikä on Jenkeissä saanut tästä. Mä edes itse asiassa tiedä, että onko tää edes R-rated niin kuin Jenkeissä, mutta miksi siellä varmastikin niin kuin on, niin on se, että
Fakkia sanotaan monta kertaa. Mutta sitten väkivalta. Niin tämä on ehkä ihan semi-pliisua. Siis sillä tavalla, että CGI-verta nähdään, paukkuu se siis. Ja mulle se valitettavasti niin kuin, se pisti silmään ikävällä tavalla. Toiminta oli kyllä noin muuten, oli ottanut hyvin mallia niin kuin tuolta kasarin puolelta ja ysärin alusta. Se niin kuin, tyyli, miten koreografia ja sitten miten se on kuvattu, niin muistutti kyllä Die Hardia, ei siinä mitään. Mutta lopputulokset oli aina jotenkin vähän semmosia, että kun odotti, että nyt veetään vähän överiksi, niin ei vedetty, vaan veetti enemmänkin vähän niin kuin rima ali ikään kuin. Vähän niin kuin alisuoriuduttiin. Mä en tiedä, tässä saattaa olla hyvinkin, että tuottajat on ollut silleen, että joo, tehdään, mutta ei liian paha. Tämä ei saa olla liian paha. Ja semmoinen fiilis mulle tästä leffasta jäi. Elokuva kyllä paranee loppua kohden, ei siinä mitään. Alku oli mun mielestä, mä oikeasti monta kertaa huokasin, että ei vittu oikeasti, mun teki mieli lähteä kävelemään teatterista ulos, että mulla on vittu parempaakin tekemistä kuin katsoa tätä leffaa. Ei ole mikään hyvä merkki elokuvasta, mutta paransi kyllä juoksua loppua kohden, ei siinä mitään. Mutta ja lopussa oli itse asiassa pari semmoista ihan hauskaa juttua. Mä heitän vähän spoilereita kohta, otan semmoisen spoiler-osion, missä käsittelen vaikka tarkemmin tätä leffaa, mutta lopussa oli pari semmoista juttua, mitkä oli se, että okei, niin kuin, että ihan jees. Mutta niin kuin loppujen lopuksi, niin tää on liian kilti, tää on vähän liian semmoinen sentimentaalinen hömpömpömpö. Ja niin kuin monesti on varmaan sanonut, että lapsinäyttelijät vituttaa, tai itse asiassa varmaan useammin nykyään sanon, että hämmästyttävää, että lapsinäyttelijä ei vitutti, mutta tässä vitutti suuresti, koska mun mielestä se lapsinäyttelijä oli kehno. Se oli mukana sen takia, että se on söpön näköinen ja se osaa puhua söpösti, mutta ei se vittu näytellä osannut. Ja sitten kaikki oikeastaan, mikä siihen liittyi, niin oli vähän semmoinen, mikä vesitti tätä leffaa niin kuin muuta. Mun mielestä siis huono mikstuuri, ja tän olisi pitänyt olla hölmömpi elokuva tai sitten tylympi elokuva. Jomminkummin tää jäi jotenkin silleen niin kuin johonkin välitilaan, eikä sillä tavalla niin kuin esimerkiksi tämä Deadly Games, eli mikä se on Dial Code Santa Claus, tää kasarin lopulla, onko se tullut 8889 jotain tämmöstä näin, tää ranskalainen vitun hämmentävä elokuva, joka on niin kuin Home Alone, mutta vaan vitun brutaali ja traumatisoiva, niin ei sillä tavalla. Mä olisin mieluummin katsonut sitä, vaan tää on vähän silleen huonolla tavalla. Et niin kuin nuorelle yleisölle, mä oon selkeästi niin kuin liian vanha tähän, ja sori, en saanut kyllä mitään kasarinostalgiaa kiksejänkään nytten tästä elokuvasta. Ja millä tavalla tämä olisi voinut olla hölmömpi, niin tässä on Beverly D'Angelo näyttelee tämän rikkaan suvun matriarkkaa, ja Beverly D'Angelo on ainakin meikäläisille kaikista tutuin tuolta Vacation-leffoista, National Lampoon's Vacation-leffoista, niin että jos oltaisiin otettu sitä huumoria niin kuin tähän mukaan, että olisi kirjoitettu vähän semmoista törkysempää settiä ja vähän semmoista härskimpää vitsiä, niin tämä olisi voinut olla parempi. Et jotenkin nämä niin kun vitsitkin ja se huumori, mitä tähän kirjoitettiin, niin oli vähän silleen, että ollaan nokkelia, mutta ei liian nokkelia. Vähän niin kun tylsällä kynällä oli kirjoitettu. No joo, jos tämmöiset kiinnostaa, niin käykää katsomassa. Mä antaisin itse tälle 2,5 tähteä. Kerran katsottava, ja ei todellakaan kiinnosta kyllä palata tämän leffan jälkeen, niin pari enää tämän jälkeen. Mutta nyt sitten mä alan heittelemään niitä spoilereita, eli käyn vähän tarkemmin sitten juonta läpi. Teitä on varoitettu. Joo, eli se alku oli tosiaan mun mielestä ihan perseestä, se mua vitutti suoraan sanottuna niin kun se. Ensinnäkin heti tämä alkukohtaus, missä se joulupukki ryyppää siellä ja näin, mä olin sille, että okei, tämä voisi olla hyvä, mutta tämä on niinku ihan selkeästi suunnattu, että tämä yrittää olla paljon ronskempi kuin mitä tämä oikeasti on. Ja se on aina semmoinen asia, mikä
niin kuin se backfireaa vaan valitettavasti. Ja tässä kävi ihan sama, että sit kun se eka kohtaus loppuu siihen, että se baarin pitäjä juoksee sinne ylös ja näkee, että joulupukki on oikeasti olemassa ja näin, niin mä olin siinä vaiheessa, että voi vittu mitä paskaa. Sen jälkeen lähdetään siihen tää perhe, mikä vittu mä en muista edes sen jätkän nimeä, mutta jolla nyt on se lapsi, joka sitten on se vittu ärsyttävä lapsi. Niin kaikki tää niin oli niin kaavamainen, siis sillä tavalla, että okei, tässä on isä ja äiti ja tytär, ja isä ja äiti on eronnut tai eroamaisillaan tai näin, ja tytär toivoo, että voi kun, että mä en toivo joululahjaksi mitään muuta kuin, että vanhemmat palaisivat yhteen, ja totta kai me kaikki tiedämme, että mitä tämä leffa tuo tullessaan ja näin, ja no, tästä täytyy sanoa se, että ne nyt on vähän tapellut niitä pahiksia vastaan ja näin, niin ei mun mielestä ollut riittävä syy, että se olisi niin kuin ollut jotenkin tyydyttävä, että no niin, nyt ne niin kuin ymmärtää tämä isä ja äiti, että he haluavatkin olla yhdessä. Niin se, että vähän ammuskellaan yhdessä, ei riitä mun mielestä. Ja sitten just tämä, että kun tuli sitten se rahasta kyse ja lopussa kun poltetaan ne rahat ja näin tämä mies osoittaa, että hän on päässyt nyt sen ongelmansa yli, joka on ollut tavallaan ainoa este. Tai mikä on kampittanut sitä niiden perheonnea, niin että nyt kun se on valmis polttaa niitä rahoja, niin kaikki on hyvin. Jotenkin tosi laimeita ratkaisuja niin kuin tämän juonikuvion suhteen. No sit kun mennään sinne itse taloon ja näin, niin typerän karikatyyrisiä hahmoja. Etenkin just nämä, se sisko ja se siskon mies, se näyttelijätyyppi, niin se sisko, joka oli se vitu oma hyväinen tyyppi, on itse asiassa, se oli semmoinen, niin kuin, siinä oli potentiaali, ja mä näin, että hei, tästä voidaan nyt repiä jotain tosi hyvää, se näyttelijä on tosi hyvä, mutta jotenkin niin kuin käsikirjoitus ei antanut niille vaan riittävästi pelimerkkejä. Ja samoin sitten tämä, tai no itse asiassa se näyttelijämies oli, se oli, niinku, se oli jo raivostuttavan karikatyyrinen sarjakuvamainen hahmo. Mikä tähän, puhumattakaan siitä vitun Justin Bieber #pojusta, siis niinku ihan niinku paskasti ohjattu, siis se oli niinku, mä tiedän, että sen piti olla raivostuttava, mutta se niin kuin, mua ärsytti vaan se sen takia, koska mikä ei tuntunut itse asiassa aidolta. Ja se kulminoitu jotenkin tähän hahmoon. Että se oli niin kuin, että naureskellaan vähän tälleen niin kuin somekulttuurille ja tämmöiselle, mutta niin kuin, se ei ollut millään tavalla freshiä. Tämä oli vaan niin kuin semmoinen, mitä Simpsonit tänä päivänä on, niin kuin, että ihan vittu paskaa. Mutta olisi kyllä kaivannut sitä, että näitä sisaruksia olisi ollut enemmän. Siis niin kuin tavallaan, että ehkä sillä tavalla, että tämä perhe olisi ollut isompi ja se olisi ollut vähän kummallisempi ja monimuotoisempi, niin tämä olisi voinut olla niin kuin ihan jees. Ja no, Beverly D'Angelo oli mukava nähdä taas pitkästä aikaa. En muista herremmalle, että mikä on edellinen elokuva, missä on nähnyt. Mutta täytyy siis se sanoa, että hän on kyllä vanhentunut erittäin niin kuin arvokkaasti. Mun mielestä, siis mä todellakin haluaisin nähdä häntä enemmän elokuvissa. Edelleen vetää hyvin ja veti todella hyvin tämmöisen niin kuin mulkun roolia. Mä tykkäsin sitä hahmosta, joskin sekin olisi... Mä en itse asiassa tiedä, että oliko siinä ongelmana käsikirjoitus vai se, että Virkola ei osaa tavallaan niin kuin ohjata huumoria, jossa on punchlineja. Koska tässä esimerkiksi oli mun mielestä yksi tosi hauska juttu, missä tämä matriarkka sanoo, että mä sanoin teille, tai että mä rukoilin teitä silloin, kun toi muks oli pieni, että sitä pitää lyödä. Se on mun mielestä niin kuin se, että joku mummo sanoo, että mä haluan, että mun lapsenlasta lyödään, että niin kuin kasvatusmielessä. Se oli mun mielestä hauska niin kuin vitsinä. Mutta se ei vaan toiminut. Niin kuin, että tää leffa ei osaa tarjoilla punchlineja, ikävä kyllä. No, sitten kun nämä terroristit hyökkää
tai rosvot tunkeutuu sinne taloon, niin no, ehkä tässä nyt ei ole edes haettu mitään yllätyksiä katsojalle, koska siis saman tien näki, että okei, no niin, tämä keitrausfirma, nämä tyypit, tämähän on ihan suoraan ransomista. Nämä on ne tyypit, jotka niin kuin on soluttautunut tänne ja nimenomaan keitrausfirmana ja tekee mitä tekee. Ja kaikki ne näytti jo lähtökohtaisesti pahiksilta, että niitä ei niin kuin ollenkaan yritetty peitellä tätä asiaa. Ja no, sitten tulee tietenkin tämä John Leguizamon hahmo, joka itse asiassa ensimmäinen tyyppi, jonka hän tappaa, on musta mies siellä portilla, jonka nimi on L. Niin olisikohan tässäkin aika vahva nyökkäys erääseen mustaan poliisihahmoon nimeltä L eräässä nimeltä mainitsemattomassa toimintaelokuvassa 80-luvun lopulla. No joo, John Leguizamo. Ei ehkä paras valinta tämmöiseen, niin kuin, hän ei ole mikään Alan Rickman, mutta siis ei huono, mutta ei hyvä. Siis semmoinen, että se menettelee, mutta jos tässä olisi kästätty paljon paremmin tämä kyseinen hahmo, niin ehkä se olisi tuonut tähän leffaan jotain semmoista, mitä tämä elokuva kaipaa. Tämä juoni, että ne yrittää murtautua sinne holviin, mikä on siellä talon alla, niin sehän on ihan turha, ja se unohtui multa itse asiassa tässä leffassa, että aina kun palattiin se, että ai niin, ne yrittää tehdä tätä kanssa. Että ehkä tässä niin kuin käsikirjoituksessa olisi myös voinut vähän muistutella katsojaa, että mistä on kyse, että ne rahat on niin kuin se juttu. Ja no sitten tietenkin on tätä toimintaa, siis... No, ehkä tämän leffan niin kuin parasta antia oli itse asiassa varmaan se toiminta. Et se toi mulle mieleen kasari-ysäri-leffat hyvässä mielessä, sekä kuvauksellisesti että koreografian suhteen. Et siinä mielessä ei niin kuin mitään pahaa sanottavaa, mutta siis se CGI-veri, kun... Tiedätkö, kun sä näet sen, että nyt lentelee ykkösiä ja nollia tuolla noin, niin se tiputtaa sitä immersioa, ja se on välittömästi semmoinen niinku, etenkin kun siinä yritetään oikein vittu veri lentää, miksi te ette tehnyt sitä oikeesti, siis niinku ihan vitun tyhmää. Onneksi tässä nyt sentään oli esimerkiksi niinku oikeita räjähyksiä ja näin, tai siinä lopussa oli se, mikä oli mun mielestä oikein mukava nähdä, että siellä niinku paukkuu ihan oikeesti. Tai ainakin, jos se oli CGI:tä, niin tosi hyvin tehty. Ja ennen kuin unohan, niin täytyy mainita siis se, että se, mitä tuossa aikaisemmin sanoin, että mikä oli hyvä lopussa, oli se savupiipusta meno ja se, että John Leguizamo-hahmoahan se oli, niin se kuoli sit siihen. Niin se oli mun mielestä ihan hauska, että käytettiin tätä joulupukki-juttua ja näin niin kuin hyvin, niin. Se oli joko. Mutta sitten kun tuli tosiaan sitten tämä pelastusryhmä ja kaikki tämmöinen, niin siis se oli heti nähtävistä, että no niin, nyt tehdään Die Hard 2, ja siis sitä ei yritetty peitellä hetkeäkään, vaan sehän niin kuin tapahtui välittömästi, mikä tavallaan mä olisin toivonut siihen, että niin kuin samaan aikaan sille, että please, tehkää jotain omaa, että nyt mä odotan tätä ja näin ei tapahdu. Ja sitten toinen asia, mitä mä odotin, ja millä oli kaksi paikkaa tässä leffassa, mutta mitä ei osattu käyttää, niin oli taas sitten, siis tässä oli ihan kirjaimellisesti, se otettiin jääpuikko. Ja miksi tämä tyyppi lyötiin kaulaan sitten sillä jääpuikolla, kun sitä olisi pitänyt lyödä silmään, kun tämä kohtaus oli suoraan Die Hard 2. Se olisi ollut semmoinen, että alright, kiitos. Mutta tässä ei niinku oikein uskallettu tehdä tämmöisiä juttuja. Okei, siinä oli se yksi joulutähti menee silmään. Ja se oli itse asiassa hauska, että se tyyppi kuoli sillä, että laitettiin sille sähkö ja sen tukka syttyi palaamaan ja näin, mutta aika, sanotaan näin, että aika vähän se lämmitti kuitenkaan niin loppujen lopuksi. No sitten tässä on tämä muksu ja hänen Home Alone juttunsa. Tässä nyt selkeästi oli se yksi kohtaus, joka oli niin kuin parodiaa Home Aloneista sillä tavalla, että oli vähän samantyyppisiä ansoja, ja sitten, että tulee kaksi tyyppiä sitten hänen peränsä, ja aluksi ne niin kuin onnistuu
tai no aluksi onnistui, no joo, aika nopeasti menee homma vituiksi, mutta et mitä sitten tapahtuu, mutta tässä oli selkeästi niinku twistinä se, että kun tuossa yksin kotona, siinä esimerkiksi kun astutaan naulaa ja vaikka naula menisi jalasta läpi, niin se on pelkästään aah, vähän huudetaan ja sitten sen jälkeen taas kinkataan ja mennään. Niin tässä nyt oli niinku selkeästi lähdetty siihen, että tehdään samanlaisia ansoja, mutta et mitä ne tekee oikeasti ihmisille ja tietenkin vähän koomisessa kontekstissa. Ideana tosi hyvä, mutta toteutus jäi vähän puolivillaiseksi. En sano, että se oli huonosti toteutettu, mutta vähän jäi niinku odottamaan, että taas olisi saanut olla vähän enemmän kierroksia. Yksi vaihde enemmän niinku silmässä, niin tämä voisi olla tosi, tosi hauska. Ja se muuten mua häiritsi, että kun niitä keilapalloja, siis tämä oli huonosti leikattu, eikä pelkästään tämä kohtaus, niin se, että näytettiin, kun niitä keilapalloja aina tippui siitä ullakon luukusta alas. Mutta sitten se, että vasta siinä vaiheessa, kun se sopii elokuvaan, niin vasta siinä vaiheessa niin kuin näytetään, että tulee semmoinen keilapallo ja mitä se tekee sitten sille tyypille. Niin kuin, mitä vittua, siitä on tullut ainakin 5 keilapalloa tippunut. Eikö ne ole mukaan osunut tai tehnyt sitä samaa asiaa tälle tyypille? Se oli mun mielestä niin kuin vähän semmoinen, että leikkauksellisesti huono juttu. Ja muita leikkauksellisia juttuja oli se, että siinä vaiheessa, kun tämä joulupukki alkaa heilumaan sen lekan kanssa ja tappaa niitä sotilaita siellä vajassa, niin miksi vitussa tämä oli keskeytetty, tämä kohtaus? Silleen, että aluksi mätetään, sitten sen jälkeen leikattiin. Tulikohan siinä välissä se, että ne tajuaa, että ne rahat ei ole siellä holvissa tai joku tämmöinen näin juttu. Jotain siihen kuitenkin leikattiin väliin. Niin kuin, miksi? Ja sitten palataan siihen prikulleen samaan toimintakohtaukseen, niin se ei kyllä mun mielestä toiminut tässä leffassa hirveän hyvin. Joissakin elokuvissa toimii, tässä ei. Et mitä tästä nyt voisi sanoa? Ei tämä mun mielestä hirveän hyvä elokuva ole. Siis tässä on potentiaalia olla paljon parempi leffa, mutta jotenkin tämä jää vähän niin kuin joka tavalla vähän silleen niin kuin puolitiehen. Niin kuin, että todennäköisesti 2 viikon päästä mä en muista tästä leffasta juuri mitään. Ja tämä ei mun mielestä niin kuin oikeuta tavallaan olemassaoloaan. Ja tässä on kuitenkin potentiaalia tässä ideassa, mutta kun mä niin toivoisin, että tämä olisi kirjoitettu paremmin, ohjattu paremmin ja vittu käästetty paremmin ja leikattu paremmin. Jos jotain suurta bonusta, suurta plussaa annan tästä elokuvasta, niin se, että tämä oli kuvattu ilmeisesti oikeasti oikeassa lokaatioissa. Okei, tietenkin se talo nyt on niin kuin studiossa, mutta siis sillä tavalla, että tämä ei näyttänyt semmoiselta green screenia vasten kuvatulta paskalta, mitä nykyään suurin osa elokuvista tai tämmöisistä niin kuin toimintaleffoista valitettavasti on. Niin siitä kyllä bonus, että tämä näytti siltä, että nämä on oikeasti kuvannut niin kuin jossain siellä mestoilla, ja siitä niin kuin iso thumbs up. Tämä myös loi niin kuin vähän sitä fiilistä tuonne ysäri suuntaan. Kyllä, joo. Mutta en suosittele. Ei ole kyllä 2 elokuva. Jees. Jos sä oot nähnyt tämän leffan, niin pistä kommenttia tuohon alapuolelle. Jatketaan keskustelua. Siinä voi olla, etten kommentoi yhtään mitään, jos ei kiinnosta. Joo, palataan ensi kerralla. Moro.